ollaan kumpikin käyty HHJ-kurssi. Se on niin kuin yksi työkalu, minkä kautta osaamista voi vahvistaa. Niin millaiset vinkit sä haluaisit antaa hallituksille ja hallituksen jäsenille sen ehkä strategisen osaamisen tai oman osaamisen kehittämiseen? No joo, tietysti HHJ-kurssi on mun mielestä niin kuin erinomainen tämmöinen hallitustyöskentelyn peruskoulu. HHJ-kurssilla tietysti itsekin on käynyt HHJ- ja HHJ-PJ-kurssit molemmat, mutta on myöskin joitakin vuosia ollut nyt kouluttamassa HHJ-kurssilla ja nimenomaan pääsääntöisesti strategiaosuutta. Ja kyllähän se on sellainen kokonaisuus, että tekisi mieli sanoa, että melkein jokaisen, joka laittaa nimensä sellaiseen paperiin, että sitoutuu niin kuin jonkun osakeyhtiön hallituksen jäseneksi, niin olisi hyvä käydä se HHJ-kurssi. Ihan, että ymmärtää jo niin kuin ylipäätään juridiset vastuut ja velvoitteet, mitä hallituksen jäsenyydestä aiheutuu.